Arvatkaa, kuka unohti oman poikaystävänsä syntymäpäivät. Sen mä varsinaisesti unohtanut niitä. Mä vaan sekoitin päivät. Mä luulen, että ne on ollut 2 päivää myöhemmin kuin mitä ne oikeasti oli. Mut silleen, että jos et sä pidä mekkalaa sun omista synttäreistä, niin voi olla, että ne unohtuu sitten. Että itse ainakin pidän huolen, että ihmiset minun ympärillä tietää, että minulla on synttärit. Tai siis nykyään kyllä. Mut esimerkiksi teiniaikoina, niin en mä viettänyt mun synttäreet koskaan. Että mä olen järjestänyt syntymäpäiväjuhlat niin kuin itse itselleni 3 kertaa. Tietysti joskus 5-vuotiaana äiti on tehnyt sen mun puolesta, mutta niin kuin teinivuosina en. Nyt silleen niin kuin lähemmäs 30-vuotiaana niin olen jo järkännyt omia synttäreitäni. Mutta niin kuin, kun täytin 18, kun minä olin aikuinen, viisas aikuinen, niin mä aloin viettää mun syntymäpäiviä ulkomailla. Mä oon viettänyt mun synttärit 5 kertaa ulkomailla. Ja yksi niistä kerroista oli, kun mä voitin festariliput Euroopan suurimmille festareille, tai ainakin 1 Euroopan suurimmista festareista. Ja vietin siellä sitten elämäni paskimmat synttärit. Ja nyt mä kerron teille tämän tarinan. Tää taisi olla 11 vuotta sitten. 2012. En mä nyt ihan tarkalleen muista. Anyway, silloin. Ja mä olin silloin töissä DNA:n kirjallisessa asiakaspalvelussa. En tehnyt mitään töitä siellä, vaan pläräsin nettiä näin. Ja sitten mä huomasin, että Tiketin sivuilla oli kilpailu. Ja sen kilpailun pääpalkintona oli asumiset, matkat ja festariliput. Tiget-festareille. Tiget-festarit on siis 1 Euroopan suurimmista, ellei jopa suurimmat. Siellä on niinku 1000 eri artistia, satoja eri lavoja, kävijöitä vajaa 500 000, ja se on niinku kokonainen saari, joka on pelkkää festarialuetta. Tsiget taitaa unkariksi jopa tarkoittaa saari, jos en ihan väärässä ole. Niin kerran sitten siellä konttorissa täyttelin tämmöisiä kilpailulomakkeita, ja eräänä kauniina päivänä niin sain sähköpostiini viestin, että hei, olet voittanut Wannabe Thorsin pääpalkinnon Tsiget festareille! Ja mä oon ihan, että wooo! Siis mä oikeesti huusin siellä hiiren hiljaisessa avokonttorissa, että oh my god, joo, wooo, vittu, mä voitin! Jee! Tämä oli oikeesti suurin asia, mitä mä oon koskaan voittanut elämäni aikana. Niin oli hienoa, kyllä tuuletin, olihan se tuulettamisen arvoinen asia, kunnes mä tajusin, että ne liput on siis vaan 1:lle. Että mun pitäisi mukaan uskaltaa lähteä yksin tollaselle Wannabe Thorsille. Ja onneksi sain ylipuhuttua sitten 2 kaveria mukaan. Siinä oli kyllä aikamoinen vääntö, koska samaan aikaan, kun toi Tsiget järjestetään, niin järjestetään myös Osora-festarit. Ne on myös Unkarissa. Ja mä olin vuotta aikaisemmin just käynyt siellä Osorassa. Ne on siis viikon mittaiset psykedeelliset festarit. Ja tosi moni halusi lähteä sinne, eikä Tsigettiin. Niin sainkin sitten ylipuhuttua kuitenkin 2 ihmistä mun mukaan sinne Tsigettiin. Ja sillä Wannabe Thorsilla oli 2 eri lippupakettia, tai siis tämmöistä matkapakettia myynnissä. Molemmat sisäls bussikuljetukset ja asumiset. Niin, mehän siis mentiin bussilla Tallinnasta Unkariin ja takas. Ja sitten lautalla Tallinnasta Suomeen. Ja sitten se sisälsi myös niin kun ne festariliput. Ja se asuminen meni sille, että se oli 2 eri vaihtoehtoa. Joko voit ostaa semmoisen vähän kalliimman paketin, joka sisältää hotelliasumiset ilmastoidussa hienossa hotellissa. Tai sit voit ottaa silleen ehkä 100 € halvemman paketin, ja silloin sä asut hostellissa. Ja se minun voittopaketti oli tietysti se halvempi vaihtoehto, niin sitten tietysti myös mun kaverit otti sen halvemman vaihtoehdon, että nukutaan kaikki samassa paikassa. Se reissu alkoi silleen, että me hypättiin 3 Pekkaa sinne Tallinnan lautalle, ja sitten Tallinnan päässä niin kokoonnuttiin siihen bussin läheisyyteen, ja
nähtiin, että minkälainen porukka meitä oikein on. Että siellä oli paljon muitakin suomalaisia. Meitä oli koko bussillinen suomalaisia siellä. Ja käytiin Rimissä, haettiin sieltä viinakset ja ynnä muut snacksin poikaset. Ja siitä se biletys sitten lähti. Että siellä oli todella tiivis, hauska, lämminhenkinen meininki. Siellä oli muutama semmoinen erityinen tyyppi, kenen kanssa niin kuin tykkäsin erityisen paljon hengailla, plus tietenkin mun omat kaverit. Hauska tarina, yksi niistä tyypeistä sieltä bussista, kehen mä tutustuin, on itse asiassa edelleen mun niin kuin hyvä ystävä. Itse asiassa yksi mun lähimmistä ystävistä. Että se tyyppi kyllä niin kuin, jos minulla alkaisi peräreissä kasvaa homettaa, niin hän olisi kyllä ensimmäinen ihminen, joka siitä tietäisi. Mutta oli siellä paljon muitakin tyyppejä, kenen kanssa oli oikein mukava henkailla siellä. Välillä fiilis saattoi lämmetä vähän liiankin kiihkeeksi. joo. Meillä oli pysähdys Latviassa 9 yöksi, ja sitten sieltä ajettiin Unkariin. Että ei niinku ihan putkeen ei ajettu niinku Suomesta tonne Latviaan, ei kun Unkariin. Vaikka senkin olen kokenut toisilla festarireissulla. Mut joo. Kun me päästiin vihdoinkin sinne meidän hostelliin, niin me huomattiin, että ahaa, joo. Tää on aikamoinen remontti päällä täällä hostellissa. Siis siellä purettiin siis parvekkeita. Tai jotain ihme ulkoterassi, betonikäytävää, en tiedä mitä. Mutta siellä oli siis työmiehiä täynnä, kaikki käytävät. Ja meidän hostellihuoneen ikkunan edessä oli myös meneillään remontti. Siinä on niinku äijät semmoisilla helvetillisillä katuporilla niinku purkamassa sitä terassiparvekekäytävää. Mä en oikein ymmärrä. Siis siellä menee niinku, ne talot menee silleen, niinku, ne on tämän mallisia ne talot, ja sit missä menee käytävät näin, niinku joka kerroksessa. Semmoset niinku ulkoterassikäytävät näin. Ja niitä sitten purettiin siinä. Ja ensinnäkin tuolla Unkarissa elokuussa, ja heinäkuussa ja varmaan kesäkuussakin, niin aivan törkeen kuuma. Siis auringossa kun on, niin siellä on vähintään 45 astetta. Varjossakin tuntuu, että oikeasti hikoilee koko ajan. Ja meidän hostellihuoneessa ei tietenkään ollut mitään ilmastointia. Niin me pidettiin ikkunaa auki. Me jätettiin ikkunaa auki, että vähän vaihtuisi ilma siellä, kun tuntuu, että siellä ei ole niin kuin ilma vaihtunut kuukauteen. Ja kun me tultiin sitten ensimmäisen päivän jälkeen sieltä festarialueelta, meidän sinne huoneeseen, niin huomattiin, että siitä fucking katuporasta on lähtenyt ihan helvetillinen määrä niinku semmoista kivipölyä. Koko se meidän hostellihuone oli aivan täynnä valkoista kivipölyä. Mun kaikki vaatteet, ihan kaikki meikit, mun kaikki tavarat oli niinku levällään siinä ikkunan edessä. Kaikki oli niinku täynnä semmoista ihmeellistä kiviskeidaa. Sitten siellä oli semmoinen ihmeellinen suihku kans, että se suihkun vesi lämmittyi niin kuin avotulen. Siis siellä oli semmoinen niin kuin ihmeellinen boksi, ja siellä boksin sisällä oli ilmiliekit, kun sä niin kuin lämmitit sitä vettä. Ja välillä ne liekit vähän niin kuin meni sen boksin ulkopuolellekin, ja niin kuin oli hyvin lähellä sitä suihkuverhoa, ja se oli aina vähän kuumottavaa niin kuin käydä siinä. Että mä olen reissannut tuolla Euroopassa melko paljon ja käynyt lukuisissa eri hostelleissa. Mutta ikinä mä en ole noin paskassa hostellissa käynyt. En koskaan. Me tietenkin valitettiin myös respassa, että hei, täällä on remontti. Et miten te voitte edes vuokrata näitä huoneita, kun ei noissa huoneissa pysty nukkumaan? Et kun se infernaalinen poraus alkaa joka aamu 6:00 ja päättyy tyyliin 4:00. Et siellä ei ole hiljaisuutta ollenkaan. No, siis lähestulkoon ollenkaan. Niin ne respan tyypit ei tehneet mitään. Niitä ei kiinnostanut pätkääkään tämä meidän ongelma. Ja emme myöskään mitään uutta huonettakaan saatu, koska kaikki paikat on loppuun myyty. Koska siellä oli just siget silloin. Niin ei meillä ollut mitään vaihtoehtoa.
Meillä on mitään vaihtoehtoa muuta kuin kärsiä siellä. Toki me sitten tehtiin silleen, että kun siellä festarialueellahan on kaiken näköisiä chill-out-paikkoja ja niinku erilaisia hammokkeja ja niinku, siellä on paljon semmoisia niinku rentoutuspaikkoja, niin sitten me vedettiin aina niinku päiväunia siellä, välikuolemia. Että niinku, kyllä me vähän unta saatiin ja silleen, että eihän nyt parikymppisenä ihmisen tarviikaan nukkua, että ne univelat kuitataan sitten nyt kolmekymppisenä. Mut joo, oltiin bailattu ja oli siis ne festarit itsessään on tosi kivat. Ja niin kuin voin sanoa, että kun on käynyt tommosen 500 000 ihmisen festareilla, niin sen jälkeen tämmöiset suomalaiset ruisrokit niin tuntuu aika pieniltä. Eihän, ei siinä ole mitään vikaa, että ne on pieniä, mutta niin kuin, kyllä jos mun pitäisi valita, että menenkö ruissiin vai menenkö tsigettiin, niin menisin 1000 kertaa mieluummin tsigettiin, koska se, siinä on enemmän valueen niin kuin rahaa edestä, koska se on niin 7 päivää ja ne liput on kuitenkin halvemmat kuin mitä nyt, kun ruissin liput. Ja ruoka ja juomakin on paljon halvempaa. Tai en tiedä, ehkä siellä on nykyään kalliimpaa, koska se on niin kaupallistunut. Mut joo, 10 vuotta sitten siellä oli ainakin ihan jees meininki. Mulla on synttärit 11. elokuuta ja ne aika usein napsahtaa just niin kuin sen festariviikon viimeisimpiin päiviin. Sama on käynyt Suomessa, että flowfestarit on aina, kun mulla on synttärit, että mä aina siinä niin kuin sunnuntaina tai lauantaina tai näin, niin se tarkoittaa sitä, että sitä ollaan biletetty jo aika paljon ennen kuin minun syntymäpäivä H-hetki niin kuin lähenee ja loppubileet lähenee. Ja siinä sitten syntymäpäivän aamuna niin herää tietenkin infernaaliseen poraukseen, kuumuuteen, ahdistukseen, hikeen. Ja tämän lisäksi niin heräsin vielä todella pahaan mahakipuun. Ja mulle ei ikinä ole mahakipeä. Tai muutenkaan en mä niin kuin sairastu mihinkään koskaan. Niin mä mietin, että mitä nyt, että kun mä ikinä ennen sattunut mahaan tälleen, että what's happening, että apua, että nytkö mä joudun sairaalaan tai jotain. Mutta pienen ajan kuluttua kävi ilmi, että se oli ripuli. Se oli vanha kunnon ripuli, joka siellä oli tekemässä tulojaan. Ja sitten alkoi ripulibileet, istuin vessassa ties kuinka pitkään. Passitin mun kaverit tietysti apteekkiin, mutta kun ennen vanhaan ei ollut älypuhelimia, niin et voinut suoraan vaan katsoa, että missä on lähin apteekki, ja ne respan tyypit nyt oli aivan niin kuin perseammuttuja karhuja, niin ei niiltäkään voinut mitään apua kysyä. Niin mun kaverit lähti sitten seikkailemaan, ja en nyt katsonut kelloa, mutta kyllä siinä aika kauan meni ennen kuin ne tuli kotiin hostelliin. Ja sitten ne toi mulle jotain random pillereitä, ei ne ollut varmoja itsekään, että mitäs nämä on, mutta hyvin ne näytti sitten lopulta toimivan. No, sitten kun olin tyhjentynyt totaalisesti, niin päätettiin, että käydään tuolla syömässä vielä ennen kuin lähdetään tuonne festarialueelle heilumaan. Ja siellä hostelin lähistöllä oli ostoskeskus ja mä ajattelin, että hei, mennään tonne, tuolla on ilmastointi, että jos hetkeksi pääsis vielä viilentymään. Ja siellä oli semmoinen food court, vähän niin kuin Formi alimmassa kerroksessa, siis semmoinen, että paljon erilaisia tuollaisia pikaruokaravintoloita ja otin sieltä jotain, en muista mitä. Pääsin istumaan alas meidän pöytään. Siinä ehin ottaa ehkä 1 tai 2 haukkua. Ja mulle tuli vähän outo olo silleen, että mitäs nyt tapahtuu? Nyt on todella weird olo. Niin mun sormet alkoi tälleen näin kramppaamaan. Ja mä oon ihan, että what? Että mitä nyt tapahtuu? Että mulle ei ikinä alkanut mennä sormet tälleen näin. Ja mä yritin niinku vääntää niitä takas auki, ja kyllä mä niinku voimalla olisin saanut ne auki, mutta ihan niinku kunnolla vääntää takas näin. Ja mä oon ihan, että mitä mun käsille, sit mulla alkaa täällä niinku ranteessakin tuntumaan sille, että ne alkaa vetää, ja sit mulla alkaa täälläkin vetää, kohta mun kädet menee tällaiseen sykkyrään, ja mä vaan katon hädissäni mun kavereet silleen, että mitä mulle tapahtuu, että niinku, onko mä saamassa nyt jonkun epilepsia kohtaaksi, että mitä tapahtuu. Mä oon niinku ihan hädissäni siinä, ja sit mulla huomaa, että okei, no niin, no nyt alkaa sitten huippaamaan kans. Ihan, siis säikähdän ihan kunnolla, ja sit yhtäkkiä mä tajun, että okei, no nyt mulla lähtee sitten taju, ja patam, mä niinku kaadun maahan, ja en tiedä kauan siinä meni, niin tokenin jälleen, ja tämän jälkeen myös mun jalat alkoi kramppaamaan, ja varpaat, eli mulla semmosia, koko kroppa kouristeli vaan siinä niinku ravintolan lattialla, ja mä oon ihan silleen, että mitä helvettiä, miten ne tapahtuu, niinku kuoleks mä, ja sitten minulle soitettiin tuo medihelin, eli siis ambulanssit vaan. Ne tuli paikan päälle.
mulle juotettiin varmaan jotain suolavettä tai jotain, ja limpparia ja jotain karkkia ja jotain tälleen näin. Ja ei, mulle pistettiin se sydän, mikä tämä nyt onkaan, happisat, en mä tiedä mikä se on, mutta niin kuin testattiin, että kaikki on kunnossa, kaikki on hyvin. En mä tiedä, varmaan johtui niin kuin toi pyörtyminen ja toi kramppi ihan siitä, että ei ollut enää elimistössä niin kuin mitään. Ei ollut enää suoloja. Ja muutenkin hirveän kuuma ulkona ja näin, ja pilettänyt monta päivää ja näin. Että jos ja kun olet ulkomailla, niin muista syödä ja juoda riittävästi koko ajan. Ja pysy varjossa. Mutta joo, oli niin kuin yksi elämäni kuumottavimmista hetkistä saada tuommoinen ihmeellinen kouristus, sairaskohtaus, pyörtyminen. Mä olin ihan, että niin kuin apua. Mutta jossain kohtaa niin sitten alkoi elämä taas voittaa, että nyt ollaan selvitty sitä ripulista ja nyt ollaan selvitty pyörtymisestä, että eiköhän tämä riitä, että että lähdetään nyt sinne festarialueelle, että kuitenkin alkaa olo jo vähän kohenemaan. Festarialueella sitten nähtiin, että wow, tuossa on tollainen ihmisgyropallo. Se on siis semmoinen tivolilaite, jossa on yksi metallihäkkyrä näin ja toinen metallihäkkyrä sen toisen sisällä. Se on siis semmoinen huvipuisto kautta tivoli-asia, joka niin kuin pyörittää ihmistä siellä sisällä. Ja sitten voitte arvata, että kukakohan siihen sitten ylipuhuttiin. Minut tietysti. Ja kyllä mä niinku tykkään huvipuistolaitteista ja muutenkin kaikesta vauhdin huumasta ja niinku kaikesta ekstremestä ynnä muuta. Olen hurjapää. Ja näin, niin ei mua nyt ihan hirveästi tarvinnut taivutella, niin minä sitten menin siihen. Ja mut kiinnitettiin niinku äksänä siihen pallon kiinni ja sitten alettiin pyörittämään. Ja siinä mä aluksi vähän hihittelin, että joo, hauskaa. Mut mun kaverit koko ajan huutaa vaan, että kovempaa, ja sitten se laitteen vetäjä vaan niinku oikeesti antaa mulle vauhtia, ja se vauhti vaan kiihtyy, ja minä pyörin siellä niinku aivan niinku siis ihan saatanan kovaa vauhtia. Ja niinku mä alan siinä kohtaa ja voimaan todella pahoilemalla huutamaan sille, että pysäyttäkää tää laite. Ja kukaan ei ymmärtänyt, että mä oon tosissa, niin kaikki luulivat, että mä heitän jotain läppää tai jotain. Niin ne vaan yllytti sitä laitteen vetäjää, että kovempaa. Ja niin kuin minä huudan niin kuin ihan paniikissa, että pysäyttäkää tää. Ja kukaan ei kuuntele, minä vaan pyörin. Niin kuin lopulta ne ymmärs, kun mä huudan kuin hyena, siis tuskassa ja niin kuin kiljun vaan, että pysäyttäkää tää. Niin sitten, sitten ne ymmärsivät, että joo, ehkä tää kannattaisi pysäyttää. Ja kun tulin siitä laitteesta pois, niin ei se tuntunut missään. Oli ihan niin kuin mitä olisi tapahtunut. Not. Mä valahdin heti maahan, kaaduin siihen ja aloin oksentamaan. Ja mun päässä pyöri niin helvetisti. Mun päässä ei ole koskaan pyörinyt niin pahasti. Mä kun avasin silmät ja katsoin mun kavereita, niin mun silmät pyöri kuin hedelmäpelissä. Niin kuin, mulla ei ole ikinä ollut niin paha olo kuin silloin. Mä en niin kuin nähnyt eteeni. Mä en voinut ajatella kunnolla. Niin kuin ihan koko mun sisäinen maailma vaan pyöriä. Niin kuin mikään ei pysy sisällä, kaikki ruoat, mitä mä oon just syönyt, niin oksena ja niin kuin mä en pysty puhumaan, mä oon ihan niin kuin irtaantunut mun omasta ruumiista, kun siis mä ihmettelen, että miten mä en tuossa kohtaa pyörtynyt uudestaan. Mutta niin kuin joo, elämäni niin kuin hirvein kokemus, että toi on niin kuin, tuota voisi käyttää kidutuslaitteena tollaista ihmisgyroskooppia. Mä en ymmärrä, kuka ton on keksinyt ja miksi ihmeessä noita on jossain huvipuistossa. Ja minkä ihmeen takia se laitteen ylläpitäjä ihminen, miten se kehtas pyörittää mua noin kovaa? Miten sille niin kuin yhtään leikannut, että toi muuten voi olla jopa hengenvaarallista. Niin kuin. Että tohon voisi oikeasti kyllä niin kuin joku ihminen saa jotkut elinikäiset damaget. Kyllä mä pikkutraumat siitä sain. Mut joo. Pääsin laitteesta ulos, oksentelin siinä. Tasapainoa mulla ei enää ollut ollenkaan ton jälkeen. Niin mun kaverit joutui niinku taluttaa mua tälleen näin.
eteenpäin, kun haluttiin mennä vähän semmoiselle biitsialueelle, missä mä voin vähän rauhoittua, mutta niin kuin en mä pysynyt pystyssä. Niin kuin sanotaan minuutin välein, niin mä oksensin. Ihan koko ajan non-stop vaan oksensin, en mä pystynyt puhumaan, ihan niin kuin... Ja siis mä en ollut tässä kohtaa juonut yhtään alkoholia. Mä olin aivan vittu, mä olin niin paskana, ja mä olin, että tässäks tää mun synttärit niin kuin on. Minä rojahdan jonnekin random makualustalle, siinä vaan niin kuin, sätki ja niin kuin, on ihan läpi märkä kylmästä hiestä, aurinko porottaa ja niin kuin, oksennus lentää koko ajan. Ja niin kuin... Voi sanoa, että tosta ei niin kuin, olo olisi hirveästi voinut pahentua. Jos mä sen vaikka katkaisun jalkani, niin se olisi ollut ihan hyvä sellainen piste iin päälle. Mutta tuommoinen niin kuin, sisällä niin kuin, koko elimistö on aivan fucking sekaisin, niin kuin, ei mitään järkeä. Siinä sitten mun kaverit istuskeli siinä mun lähellä ja näin, ja siinä vietti mukavaa aikaa, ja minä siinä on niinku ihan, siis, kärsin. Ne mun kaverit sitten bongasivat jotain muita suomalaisia, tai ne jotkut muut suomalaiset bongasivat meidät, ja sitten siinä olikin niinku ryhmä suomalaisia meidän kanssa, ja niinku yksi niistä jätkistä sitten tuli vielä jotenkin lohduttaa muakin siinä, että hei, nyt on synttärit, kaikki, että niinku, yritän vähän piristyä, joo. Mä oon vaan silleen, niin kuka sä oot, mä en ole täällä. Niin sitten jossain kohtaa se jatkaa vielä silleen, että hei, mulla sulle ekstaasia, ota ekstaasi, tai että sä saat kunnon euforisen fiiliksen ja niin parane tosta. No siinä kohtaa mä jaksan sanoa muutaman sanasen sille, mä oon silleen, että mikään asia ei paranna mun oloa, paitsi lepo. Et, mitä sä ajattelet, jos mun päässä pyörii jo näin paljon, ja siihen kyllä lisätään yksi essopilleri, niin tuota, sekö sitten jotenkin rentouttaa sitä mun huojumisen mun pään sisällä? Fuck that. Mut kaikki mun muut kaverit kyllä oli silleen, että joo, otetaan. Joten minä siinä makaan ja kärsin itsekseni, ja yksin ja muut on siinä sitten oikein mukavassa euforiatilassa, ja lopulta sitten ihmiset haluaa sitten lähteä päälavalle, koska siellä oli loppubileet, pääesiintyjä esiintyy siellä, ihmiset juhlii, kaikki on kivaa, ja kyllä mä sitten muutaman tunnin päästä pääsin niin kuin siitä ihme makualustasta ylös, lähdettiin yhdessä kävelemään sinne, jotkut vähän nopeampaa, minä tietenkin silleen yksi risti kakkosta kävelin, ja tietenkin, mä kadotan kaikki mun kaverit. Ja koska on festari, missä on päälavalla ehkä 50 000 ihmistä kerrallaan, niin ei siellä puhelimet toimi. Niin hävitin sitten kaikki mun kaverit siinä matkalla sinne päälavalle. Sitten pääesiintyjä alkoi soittamaan, kaikki ihmiset ympärillä bailaa, juhlii, niin kuin tanssii. Ilakoi, niin kuin ihmiset halailee ja pussailee ja niin kuin näin. Ja mä oon vaan siellä niin kuin katon taivaassa silleen, että miksi kaikki tapahtuu mulle? Miksi kaikki tapahtuu mulle vielä saman päivän aikana? Että niin kuin, miksi mä joudun kärsimään näin paljon ja vielä mun syntymäpäivänä? Että niin kuin, miksi näin? Ja sitten niin kuin yhtäkkiä kans koko taivas täyttyy ilotulituksilta, alkaa aivan upea lasershow, ja siinä kohtaa musta tuntuu vaan, että universumi on mulle silleen, että hähä, fuck you bitch. Ja minä valahdan maahan ja alan vaan itkemään ihan täysiä, että tää, että niinku, ei oo reilu. Että niinku ensin tulee niinku paska hostelli, sitten vielä ripuli, sitten pyörtyminen, ja sitten ihmisgyroskooppi. Ja sit mä vielä kadotan kaikki mun kaverit, ja mä oon yksin, ja kaikki ympärillä bailaa, ja minä en pysty mihinkään. Sitten mä jossain kohtaa väänsin itteni pystyyn sieltä nurtsilta, missä mä makasin vaan, ja kattelin taivasta ja itkin ja näin, ja mietin, että tuolla niin kuin tuo festarialueella on yksi semmoinen paikka nimeltä Zen Cafe, niin kuin baari, ja siellä yleensä on aika paljon suomalaisia, niin mä ajattelin, että no, ehkä ne mun kaverit on tuolla. No ei ollut. Mutta siellä oli se yksi kaveri, yksi tyyppi, kehen mä tutustuin, ja siellä bussissa, joka edelleen on se minun hyvä ystäväiseni. Siis se oli siellä. Niin tota, se sitten osti mulle kaljan, ja
meno nyt oli vähän niinku tällaista, että niinku tämä en mä niinku pystynyt enää millään tavalla olla onnellinen. Mut joo, siinä oli tarina teille minun paskimmista syntymäpäivistä. Jos olet kokenut jotain samaan suuntaan tai jotain hirveetä, niin kirjoita kommenttiin, niin voidaan sitten lohduttaa toisiamme. Mut siis kaiken kaikkiaan oli hyvät festarit, mut mun syntymäpäivä nyt meni ihan niin reisille, että että tämän takia niin mä harvoin haluan mitään järjestää tai näin, koska kun odotukset on aina niin korkealla, niin silloin ne tuppaa tulla niin kuin ryminällä alas. Että stay humble. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Ja tilaa mun kanava ja paina peukku.